on menossa. Niin tässä tosiaan taisi ollakin silleen, että Kiinan kanssa lähdettiin vähän nyrkkejä heiluttelemaan. Martial fucking law for a billion people. They're pissed off about the assassination of Jim Jay. Who was he, sir? He was on deck for the presidency. Progressive. He pushed the government for transparency, fairness, freedom of speech. Admiral Chang convinced more than a few of them that we killed Mr. Jay. Now, if your operation blows up, Chang will have all the excuse he needs to give all that anger, all that hate, a real target. It'll be war. Now, your job is to pull VIPs out of the GU Tower safe and sound. Extraction will be coordinated by one spook agent, Laszlo W. Kovic. Unless absolutely necessary, do not fire your weapons. Wrecker, Staff Sergeant Dunfeld, you were the guy to lead the team. Give orders if anything happened to him. His loss is tragic, to say the least. Don't make me regret honoring his last decision. Do the right thing. Fly under the radar. Sir, yes, sir. Kovaan paikkaan joutti. Kolme miestä on rauhan ja sodan välissä. Hope nothing happens to the car. Relax, little brother. We're gonna be all right. Did you call Dunn's wife? Haven't gotten around to that yet, Pac. What am I supposed to say? It's not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it. Irish! Come on, Cynthia! Jesus. Sorry, miss. I swear this shit is all fucked up. Cops all jealous. But ajetti jonkun päältä. Jesus. Off to the raindrops. Right, Wrecker? She'll go for a cup of coffee right now. Hey, mobilize infantry on the scene. Oh, shit. Roger that. I think these motherfuckers are eyeballing me. Just act natural. Natural. Get the fuck out of my way. Fuck, I look Chinese to you, Pac. Anybody got a visual on the building? We're not going anywhere unless you get me a way out of this. Okay, I'll make a left. A left here. Coming through. Pep. I think we're okay. I got a visual on the building. And what floor are we going to? And how many VIPs did Garrison say? Three with Kovic? Yeah. Two locals. Hey, easy, calm down. Täällä on. No niin, ja siinä meni. Shit, we're stuck. We gotta leave the van, guys. Continue on foot. Copy. Come on, Wrecker. Hirmuset mellakat täällä. Hienosti sinä se ajoit. Vielä seinän sisässä jopa. Hey, let me see. No niin, tiirikoippa se nytte. Kai toi on lockpikki satasessa. Lockpicking. Hyvä homma. Gentlemen, come on in. What are we gonna do? Running in on foot is one thing. Getting out with VIPs is another. Relax, Pac. We'll get them to the bunker. Leave it to me. Noni. Tulee nytte. Jees, kiitos. Ettekö te osaa tehdä ilman minua mitään? Kolmosessa sentään osas porukka tehdä jotain ilmankin. Elää heitä kiviä meikään päin. Minäkö menen ekana? Minäpä menen ensimmäisen. Okei. Tää on vissiin se rakennus. Tää on jopa multiplayerissa tämä rakennus. Oh shit. Get
Tämä ainakin näyttää tosiaan samalta kuin multiplayerissä tämä rakennus, joten meikästä tuntuu, että tämä rakennus suottapi tulla alas. Minäkö menen ensimmäisenä? Minäpä menen ensimmäisenä. Sitten. Seisoinko mä vähän liian aukeella? Onneksi poliiseja ei kiinnosta mitään. Me vaan täällä vedetään hirveetä sniikkiä. Poliisit kattoo vaan vierestä. No kai, ne on jotain Spec Opsia. Vaikka meillä onkin yksi tumma ihonen mukaan. Tosi kiinalainen Spec Opsi. Veikkaan, että Kiinan armeijan Spec Opsissa ei hirveesti oo muun värisiä kuin kiinalaisia. Muun värisiä. Onko kiinalainen väri? On kysymysmerkki. Rasistinen kommentti, hashtag. No niin. Kato, oli jopa ensimmäisessä kerroksessa. Okei, okay, thank you. UMP, ihan hyvä ase. Alve bonus, blazing bonus, joo. En ota nyt. Get us to the hotel. Yeah, I don't see it. VIPs are on the top floor, so Skybar, Skybridge, that sounds about right. Skybar was on the fucking roof. You really need to call Dunn's wife. Yeah, I know. It's just... Close the fucking door! Muistaakseni ei saanut ampua, mutta... I don't care. Just invaded fucking China. Can't use the nap right out. Wrong floor. Wrong floor. Floor floor. Stay alert, stay alive. Okay. We're good, VIPs. Irish, Rec, look at this. No niin, hyvä, myös saadaan täältä jo heti sitten vaihdettua ase, että pitäisikö meikä ottaa toi skari tohon. Ja kakkosaseeksi voisi ottaa jopa haulikon, koska me ollaan tämmössä ahtossa. No okei, okay, otetaan tuo umppi, se voi olla ihan hyvä. Okei, okay, sitten. En kyllä kuullu. Huh. Kuku. Saanko minä vaan räiskiä niitä menemään? Olisin vain toivonut jonkunnäköistä silensedededydydyä-asetta. Se olisi voinut olla ihan kiva. No niin. Aika nukkua. Mai. Elää huua, herran jumala. Jätkä, one down! Ihan sama kuin... joku näkee. Onkohan teillä mitenkään hyvä kuulo? Tossa olisi kyllä supresettu ase. Mietin tässä juurikin kovasti, että saisinkohan meikä nämä molemmat tapettua silleen, että siinä ei ollutkaan supressori. Sorry. Se näytti supressorilta. Siinä on vissiin iso ero, että onko se suppressor vai näyttääkö se suppressorilta. No. Puukranaatti. Sanotaanko notta, että shit happens.
Okei. Okay. Mistä te ammutte? Siellä. No kyllä on sen verran kestävä aita, että ei siitä näköjään läpi saa ammuttua. Ah, se olikin jo kuollut. Tobe! Mitä sä siellä kämppäät? Okei, let's go. No eikö pääse siitä? Ei sitten. Huu, katkits. Claymore. Saanko mekä molempi? Höh, en. Pitääkö laittaa miinoja tänne? Eikä pistää miinoja. Ja varmuuden vuoksi. Mennäisitkö sä näette niitä, mistä niitä tulee? Okei, meikä käy laittaa se sitten vähän lisää. Okei, nyt niitä tulee. Niinku ei tosta läpi pääsemättömästä. Hei, ette räjäyttele meikän miinoja! Ei, missä se on? Tuossa se näkyy jossain, mutta meikään näe missä se tyyppi on. Ah, ei siinä ehkä ookka tuossa mitään. Jätkä vain juoksee suoraan miina. Haha, fuck you. Saisin vaan mennä ammuttua tuo jätkä, joka ajaa sille. Ha, siitä loppuu panokset. No, kyllä sulla nyt kauan menee yhden oventiin. Sitä paitsi, eikö tää ole jotain lasia, eikö me vaan voitais vetää siitä läpi, kun ammuttaan tai räjäytetään vaikka tommonen miina tai jotain vastaava. No? Anyone? Ei sitten. Mites me ootellaan? Sinulla näköjään kestää vielä. Onko täällä sitten jossain joku vihollinen vai? No onhan siinä. No niin, oliko se viimeinen vihollinen? Hei, vielä siellä on yksi. That's the last of them. Noniin, kiitos. Meikä ajattelee ihan turhaan sitä, että siellä kaksi kämppää jossain tuossa parvekkeen alle, josta minä en tiedä yhtään mitään, mutta hei, tuossa on muuten panoksi. Kiitän. Otetaan meikä lattaa. Otetaan vähän lisää panoksia. Saanko meikä lisää claymoreja? Sain, kiitän. Everyone okay? Good breath. Where are we? Floor 40? Floor 40. Next one's our floor. 41. 41. This is 41. Hello. Floor 41. Menepä takaisin sinne sisään. Mie laitan miinan tähän, että se ei tule sieltä ulos. Älä tule ulos, siinä on... Moving.
No okei, juostaan sitten tälleen niinku päättömät kanat. Jahas. Jätkä vittu vaan räjähti. Ja jätkät vaan vähän räjähti. Ootte varma? Ha? Päivää! Why do you think I moved rooms? Well, if you can move, Kobe, what the hell you need us for? Crossing the hall's a bit easier than crossing the street. Get in here. Get in here. Hey, etkö sinä ole sama henk... Ah. Hello. Come on, Rickers. Sä näytät samalta henkilöltä kuin se, mikä oli siinä kolmosessakin se tyyppi. Who are these VIPs? Very important people. Significant woman and her husband. We're getting them out in one piece. Significant woman. Hannah, this is my husband. Hello, Hannah. Excuse me, sir. Pardon me, ma'am. Do you speak English? Are you all right? Are you mobile? 老公，你别说话，你别动，你需要好好的休息. My husband is injured. He needs rest. Negative. No time for rest. I spotted choppers on the roof. We have to move now. And we go up. Lähentele minua. What? You can take it. I can fly it. Like it or not, that's the plan. Unless you got an option, Sergeant. We're stealing choppers now. Are you done? My husband needs treatment. All this violence. Where does it lead to, Sergeant? This is not what... Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here. Let's go. Now. Move. Nani. Joo. Liikettä. Liikettä. Go. Aaaaah! Mihinkä? Stay close. Let's go, Wrecker. Miks? I can't move. Meikä... Nani. Kiitos. Nyt meikä pääsee. This doesn't work with fuck. Reach the rooftop. No choice now. You clear the way, sir, ma'am. Wait here. Waiting. Sergeant Riker, secure that helicopter. Miepä sekuraa helikopterin. Uh-oh. Täällä ei oo ketään. I can't get a beat on those motherfuckers! Hey, flash grenade! Enemy down! Okei, mitähän täällä tapahtuu? Lol! Hihi! Okei, nyt alkoi semmonen mähinä, että meikäkin otti aika paljon damagea jostain. Eikä kyllä kuolee, jos minä en pääse mihinkään suojaan. Kovasti siellä ainakin rätkitään jollain. En tiedä millä työ ammutte, mutta... Kovat asset on kyseessä. Toki on vihollinen. Ladadaan! Jees. Are you good? Yes, they... No ette oo kyllä oo, kun siinä on vihollinen siinä. Okei. Okay. Tuo on pelottava. Menetkö... Pyöritkö muualle? Minun turilla se kuitenkin räjähtää tuohon. Tuossa ei ollut mitään. Tuo on vihollinen. Okei. Okay. Jossain siellä. Yksi panos oli just taas kivasti siinä. Ei se heitti Hyvä kun se heittää tuohon granaat. Tai tuohon helikopterin sen granaat. Okei. Okay. Se kurin te helikopteri. Noniin. Liikkuu. No! Fucking bad idea, Coleman. Fuck you! Ai perhana. Ja sieltä, no niin, nyt sieltä taas tulee joka puolelta.
jotain perkeleen räjähteitä ja... Voisko... En mä voi mennä tuohon, kun siinä on tuo. No niin. Nyt taas. Se ei vaan räjähtänyt. No niin, menepä sinä nyt se haulikkos kanssa muualle. No niin, ei näköjään mennyt jossain. Siinä oli vielä haulikko. Joku haulikko homo jossain. Hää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 ä
Jätkä ottaa kyllä ainakin kovasti noita. Saisinko minä vaan ottaa sen, kun minä haluan ottaa sen. Kuole. Sinäkö se ammuit minua äskenkin sillä haulikolla? Pojat, yrittäkääs nyt edes. Ne työhoijatte niitä siellä kivasti. Jalakoivaa. No mistä sinäkin tulit siihen? Tarvii extended magit näihin asseisiin. Pojat taas juoksee vaan ristiin rastiin täällä. Eivät saa kettää hengiltä nämä omaat. No mene nyt sinä muualle. Ai. Nyt millään jos voisia tappaa edes jonkun näistä, joka yrittää meikää tappaa, niin me kyllä hoitaa muut, mutta te ootte vierekkäin siellä. Are you fucking kidding me? Yleisesti ottaen meikä nyt ei osaa katsoa silleen sinne päin, jos mä huomaan, että siellä on omaa. Voi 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 voi. No niin. Hyvä homma. VIPs are inbound in a seized enemy helo. One of them in need of immediate medical attention. We are still in the tower, sir. Looking for an alternate exit. Over. Stand by. No niin. Riveriin siis. Sisään pojat. Jesus Christ. Hengästyttääkö? Can't take it, won't take it. Fucking kidding me? What? I love this song. It's a good freaking song. So far so good, I'll take point. Niin, älä vihaa. En kyllä tunnista kappaletta, mutta Fortress Tombstone 4. Say again your last. Say again. Cannot hold card position. Exfil not possible. You have 30 minutes to get back to the ship. Fortress out. Chop up the plaza. Quickest way is east. Down the main street. Ok. Joten mitä te haluat? Ah. Hello. Can't wait for it to leave. We have to get across. No sitten menti. Todennäköhän tuutte sitten siitä keskeltä. Mä ajattelin, että mennään täältä sivusta ihan tälleen kivaasti. Ilman mitään ihmeempiä.
Eikö meidän tarkoitus on vaan päästä, eikä meidän tarvii edes... Meidän tarkoitus on vaan päästä pois täältä. Noni. I'm running. Fuck you. Jahas. Pojat tuli siihen vähän ikävästi kyllä nytte. Okei, meikä on hyvin, meikä juoksee. Tulkaa perässä tai ette. Pääsettekö te sieltä tulemaan? Mä ajattelin, että teidän pitäisi seurata niinku minua, mutta... Hello! Jätkät tulee vittu tankilla. Tai me juostaan, okei, selvä. Enpä olisi saanut kyllä tänne juosta. Saanko puukottaa sinutkin? No kiitos, vähän seinän sisällä ollaan. Ei sentään. Oh shit! Okei. Okay. Tänne varmaan siis. Whoop. Pääsenkö täältä? Nope. Tänne siis. Okei. Okay. Tämä näyttää parhaalta tieltä. Hei, kollektable. Nice. Okei, tankki ampuu tuossa vielä, mutta meikä juoksee tästä. Huh. Okei, okay, V-good. Hyvä. No. Tänne vaan. Rotta juoksi siinä. Niinhän sitä luulis. Kohta se jostain ajaa kuitenkin. Te ootte vähän hitaita nytten tässä kyllä. Ja jatkaatti LMG jostain. Ei kai siinä. You thinking what I'm thinking? No one knows what you're ever thinking. It's a war zone. What the fuck's going on down here? Come on! It's turning into a civil war. Yeah. Man, this place is out of control. You're preaching to the choir. Thank you. Here, please help us. We need your help to get to the river. 他们是自己人，我们留在这观察情况。Okay，kiitos, muukalainen. Get in here. Relax, Pack. These are hardly bad guys. How are you? Ihoma? It's okay. PR，你开窗户旁边. Stay away from the window. 太危险了. We're trying to get to the river. Chang's forces have tanks. No one gets in or out of the city. We're headed to the river. Any anti-tank rockets around? There's one. People are fighting back. But Chang's forces are too strong. We're trapped. No. Use your help. Luultavasti se on vähän, jos niillä on kunnon armeija. Come on, Wrecker, let's move. Armeija niitten puolella, niin ehkä ne on vähän alakynnessä ne muut. Destroy the tank. Okei. Okay. How we doing on time? Not good, I think. We take it out and secure a river transport out the city. That patrolling armor, it's in our way. Let's take a look at this from above. What about that building?
Ehkä me juosta. Me nyt seuraa vaan näitä, koska meikä luulee, että nää tietää, mitä nää tekee. No, täällä ainakin C4:sta. Ja sitten hop. Noin. Tonne. Miinoja. Nämä käy. Destroy the tank. Okei. Okay. Otetaas ne C4:set. Perkele. Ei tankki, ottaisitko vähän? Noin. Ja se ei tuhoutunut vielä. Ota vähän, ota vähän. Noin. Okay. No missä? Okei, se tulee sieltä. Laitetaan vähän miinoja tähän, tuohon. Sitten jos se tulisi, ei se tuu tänne. Kamo, miten me saadaan se tulemaan tänne. Au. Joo, ottakinhan meikä käy katsomassa, mitä täältä löytyy. Täällä on nimittäin jotain. Jossain. Ei niihin miinoihin, homo. Tässä. Mitä täällä on? Täällä on vaan samat kuin mitä tuossa. Okei. Perhana, kun se ampuu. Noniin, tule tänne. Kis. Eikö se... Tule nyt tänne. Yritän näitä miinoja tähän laitella sinulle silleen, että sinä ajaisit. No niin, nyt se tulee. Ip! Tule nyt tänne. Come on, aja nyt niistä miinoista. Kiitos. Vähän... Jaa, se koko taloko sortuu. Ups! Se ei ollut sitten meikän vika. We got civilians here. What's he saying? I think they'll help us. No niin, hyvä boutti. Vähän lagittava boutti, mutta hyvä boutti. Wrecker, you first. Ja me first. Eikö se ole lapset ja naiset ja lapset ensin? Pack, you okay? Yep, good. Fortress, this is Tombstone 4. We are pulling out a civilian boat over. This is Fortress. Alright, make it fast. Making it fast. Oh. Say again. Tombstone, are you taking fire? Give me a sit rep. What the fuck? Kai se helikopteri tappuu meidän päällä. It's dead. All these people, man, they're sitting ducks. Follow us! Follow us, we'll get you to safety! Irish, what are you doing?
can't just leave him here, Pack. Follow us! We'll get to the USS Valkyrie! You mind, Irish? Am I right, by Pack? Follow us! Follow us! Follow us now! We'll get you to safety! Fortress, this is Tombstone. Come in, over. Fortress, this is Tombstone. Come in. What? Meikä vaan tippuu läpi.